Tervetuloa Hengen ja tiedon messuille. Lokakuun 15. ja 16. päivä Helsingissä Helsingin suomalaisella yhteiskoululla. Ohjelma tarkemmin www.rajatieto.fi. Kiitos, tervetuloa. Tervetuloa seuraamaan Maailmankuvia-sarjaa. Tätä jaksoa kuvataan Kuortaneen urheiluopistolla Ultrapäivillä. Täällä minulla on vieraana Heidi Kassara Tampereelta. Tervetuloa tähän ohjelmaan. Kiitos. Oletko ensimmäistä kertaa vai oletko täällä Ultrapäivillä ollut useammin? Olen ollut useammin jo silloin, kun oli ensimmäisen kerran tuolla matkussa, Forssan matkussa, ja sitten siellä jossain toisella urheiluopistolla. Ja sitten täällä mä olin jonkun aikaa. Välillä oli vähän taukoa, mutta noin 10 vuoden aikana niin on nyt taas ollut täällä. Joskus on ollut pelkästään lauantaisin ja joskus on ollut nyt sitten vähän enemmän. Mukava kuulla. Maailmankuvia-sarjassa tutustutaan tavallaan siihen ihmisen henkiseen matkaan ja siihen, kuka minä olen sinun näkökulmasta, kuka sinä olet. Elikkä lähdetään tälle matkalle nyt yhdessä. Ja, miten sinun tämä henkinen matka on saanut alkunsa? Mistä se on jontaa juurensa? No, silloin aika selkeä alku, kun mä olin lukiossa Varkaudessa. Niin tai oikeastaan silloin, kun mä olin rippikoulussa, niin siellä oli pakko istua sitten siellä kirkossa 15 kertaa, ja kirkkoherra kerran huusi sieltä saarnastuolista meille rippilapsille, jotka istuttiin edessä, että jos et nyt tee parannusta, niin joudut helvettiin. Ja silloin mulla päässä napsahti, että Jumala on rakkaus, ei se ketään helvettiin laita. Ja sitten kun lukiossa piti tehdä esitelmä, niin mä valitsin aiheen yli ajan rajan. Ja menin Varkauden pieneen kirjastoon, jossa oli semmoinen hylly, mikä nykyään on Rajatietoa. Ja mulle sitten osui silmiin semmoisia teoksia, mikä nyt on teosofiaa. Siellä oli Steinerin kirjoja, Ervastin ja niin edelleen. Ja kun mä otin ne kirjat käteen ja avasin, niin siellä luki esimerkiksi just jälleen syntymästä ja karmasta. Ja mä tiesin heti, että näin se on. Ja silloin mulle tuli heti semmoinen ymmärrys siitä, että kaikki tavallaan selittyy, siis kaikki kauheudetkin, jos ajatellaan lapsia ja heidän kipujansa ja epämuodostumia, niin se selittyy sillä, että on karma ja on jälleen syntymä. Et mä jotenkin vaan tiesin mielestäni ne. No, eihän Varkaudessa silloin ollut mitään tämmöisiä henkisiä yhdistyksiä, tai mä en ainakaan osannut etsiä niitä. Että sitten mä kerran löysin semmoisen ilmoituksen, että tämmöinen Rajajoukan kirjekurssi
Ja mä sitten tilasin sen ja aloin lukemaan niitä kirjeitä. Siinä meni sitten joitakin vuosia ihan. Mutta kävin kaikki 10 opetuskirjettä läpi siinä ja yritin ajatella, että mä niin kuin kehityn henkisesti siinä, varmaan kehityinkin. Mutta mulla oli jotenkin jäänyt sieltä teosofisista kirjoista ja Steinerilta semmoisia ajatuksia, että kaikista tärkeintä on justiin se, että ihminen oppii tuntemaan itsensä ja hallitsemaan. Ja mulle jäi siinä jo semmoinen niin kuin nälkä siihen, että mitä mä voisin tehdä. Että tämä rajajooga oli niin kuin yksi semmoinen yritys siihen sitten. Ja meni muutama vuosi, niin mulle sitten tuli semmoinen ajatus, että mietiskely voisi olla se keino, eli meditaatio. Mä sitten mietin, että no joo, itsensä tunteminen ja kehittäminen ja meditaatio, että ne on ne mun keinoni. Että ne on mun periaatteeni sieltä alusta lähtien. Mutta mä en niinku osannut vielä jotenkin yhdistää niitä. Sitten kun mä menin opiskelemaan Sveitsiin Baseliin sairaanhoitajaksi, niin Baselhan on semmoinen antroposofien paikka. Siellä on lähellä semmoinen ihana Rudolf Steinerin suunnittelema, tekemä Dornahissa tämmöinen Goetheanum-talo. Ja mä kävin siellä sitten myöskin tämän antroposofien perusluentoja kuuntelemassa. Mutta ne on jotenkin niin semmoisia vaikeita tajuta ja et se jäi kyllä sitten kytemään siinä, ja mä oon lukenut Steinerin kirjoja silloin alussa. Ne on aika vaikeita tajuta, että jotenkin siinä tulee se, että vasta jälkeenpäin ymmärtää sen, mitä on lukenut. Ja sitten kun mä tulin Suomeen ja muutin Tampereelle, niin tietenkin mä etsin ensimmäiseksi näitä henkisiä yhdistyksiä ja löysin. Silloin oli semmoinen sama porukka, joka kiersi näitä muutamia, eli parapsykologinen seura, teosofinen seura ja UFO ry. Et siellä mä oon tavannut Arja ja Tapani kuninkaankin 70-luvun puolivälin tienoilla. Ja siellä me kaikki pyörittiin ja sitten me ruvettiin tekemään semmoisia, että keskustellaan yhdessä. Et tavattiin jonkun kotona ja juteltiin ja kerrottiin mielenkiintoisia kokemuksia ja tämmöisiä. Ja sitten yhdessä vaiheessa oli semmoinen tilanne, että me siellä oli parapsykologisen seuran kokoukset, oli hotelli Emmauksessa, joka on siinä nykyään, onko se Scandic hotelli, niin siellä ylhäällä. Ja yleensä kun oli ollut joku esitys, niin me mentiin alakertaan kahville ja siellä sitten puhuttiin ja muutama sanoi, että he haluaisivat, että pyydetään joku medio. Minä en tietenkään halunnut mitään sellaista. No sitten he kuitenkin niin kuin sai mut puhuttua ympäri, että musta tuli semmoinen kokoonkutsuja. Ja se olikin sitten mielenkiintoista, että mä asuin silloin keskussairaalan semmoisessa asuntolassa, jossa oli ilmainen puhelin ulospäin. Niin se sopi hyvin tämmöiselle kokoonkutsujalle. Ja sitten se oli keväällä 76. Ja sitten tultiin kesään, niin se, joka oli lupautunut vetämään ja puheenjohtajaksi, niin sanoi, että en mä haluakaan tulla. No varmaan arvaat sitten, että kuka sitten ryhtyi siihen vetämään sitä. Se oli hirveän hyvää oppia niin kuin meikäläiselle, että mitä sitten tehdään. Tämä oli tämmöisen Suomen spiritualistisen seuran niin kuin paikallisosasto sitten, että semmoinen perustettiin. Me kokoonnuttiin ehkä kerran kuussa ja yleensä ne oli jotain alustuksia ja keskustelua. Ja aina silloin tällöin joku luennoitsija tuli Helsingistä tai muualta.
Ja mä muistan sen, että sillä oli iso rooli sillä, että mä olin siinä puheenjohtajana, koska mä olin vastuullinen niistä alustuksista. Ja mä aloin sitten tietenkin itse pitämään niitä ja kirjoitin sanasta sanaa tällaiset alustukset. Mulla on vieläkin ne tallella, muun muassa akupunktiosta ja mitä tapahtuu, kun ihminen kuolee, niin sen jälkeen. Ja vyöhyköterapiasta ja muusta tämmöisestä. Ja sitten me siihen spiritualistiseen elämänkatsomukseen kuuluu se, että pidetään tämmöisiä kehityspiirejä. Eli kokoonnutaan yleensä jonkun kotona 6-8 ihmistä. No kun ei oikein tiedetty, miten semmoinen toimii, niin mun miehen kanssa me tehtiin sitten niin, että mä luin sen nauhalle. Ja sitten siinä oli se meditaatiohetki, joka on semmoinen hiljainen hetki. Ja sitten toimittiin sen mukaan. Myöhemmin tietenkään sitä nauhaa sitten enää tarvinnut, kun vähän oppi sen, että miten se toimii. Mutta se oli tosi hyvää koulutusta jo ihan sitä alkua, että miten voi edetä näissä henkisissä asioissa. Mä olin muutaman vuoden siinä puheenjohtajana, mutta sitten tämmöinen pieni asia kuin raskaus niin tuli siihen väliin sitten. Mutta mä oon sitten toiminut kyllä siinä Tampereella yhdistyksessä aika pitkään. Ja opin pitämään esitelmiä ja workshoppeja. Ja sitten tuli tämä mun lempiaiheeni, tämä uudestaan tämä tunne itsesi ja mietiskele tai meditoi. Niin tuli uudestaan niinku siihen sitten. Et mä aloin pitämään tästä meditaatiosta niinku luentoja ja workshoppeja. Ja se on kaikista parasta koulutusta, että jos joku haluaa perehtyä johonkin, niin se on parasta, kun opettelee pitämään itse näitä. Pitää hankkia tietoa ja pitää osata esittää niin, että kuulijatkin ymmärtää. Tässä vaiheessa tuli sekin vielä sitten, että kohtalo vähän johdatti siihen, että musta tuli sitten opettaja. Eli sekin on ollut se, että mä olin sitten 3 vuotta sairaanhoitajana ja sitten menin opiskelemaan opettajaksi, kun mielestäni se oli niin mukavaa. Hoitotiedettä. Hoitotiedettä, joo. Tai siinä vaiheessa se oli vielä sairaanhoito-oppilaitosten juttu siinä kohtaa vielä. Tämä koulutus. Ja aloitin sitten opettajana vuonna 80. Mutta siinä tulee se, että niinku tämä oma elämä ja sitten nämä henkiset asiat niinku kasvaa yhteen. Että mä oon valtavan paljon auttanut se, että mä oon toiminut opettajana tietenkin ja suunnitellut kursseja ja miettinyt, että miten niitä opetetaan. Ja yhdessä vaiheessa sitten oli se, että yliopistossa alkoi tämä hoitotiedekoulutus, niin sitten jotenkin mä ajaudun sinnekin sitten vielä jatkamaan. Ja sitten sen jälkeen tuli vielä houkutus jatkaa jatko-opiskelijana, että mä tein sitten loppujen lopuksi väitöskirjankin, mutta sen aiheena on ilo hoitotyön ammatin opiskelussa, mutta miten se istui sitten tuonne niin hoitotieteen maailmaan? Se ei muuten istunut. Elikkä mullahan tuli vaikeuksia siinä, kun mä olin tehnyt jo suunnitelman ja menin esittämään sitten hoitotieteen laitoksella sitä, niin professori sanoi sitten, että me emme edes kehtaa esittää tällaista aihetta siellä tiedekunnassa. No mä olin tietysti ihan murtunut siitä ja kysyin neuvoa yhdeltä kollegalta ja se sanoi, että kuulemme kasvatustieteen laitokselle ja menin sinne sitten ja siellä vaan sanottiin, että ei aiheessa mitään vikaa ole. Mutta tokihan mä olisin mieluummin tehnyt sen hoitotieteessä, koska kyllä minun mielestä ilo on semmoinen asia, joka niin kuin tukee niin opiskelua kuin opettamista.
ja opettajien pitäisi ottaa se enemmän niin kuin huomioon, että siitä oppimisesta tulee ilo. Ja onko se sitten, että hoitotieteessä ja hoitotyössä se ilo on vähän niin kuin vierastettu asia? On. Tällaiset vanhat johtajan pelkoperiaatteet niin kuin ylläävät alalla. Ja kyllä mä ymmärrän sen, että jos silloin oli hoitotiede lääketieteellisessä tiedekunnassa, niin eihän lääkäreille ehkä voinut sanoa, että meillä on tämmöinen, joka tekee tutkimusta ilosta. Mutta he olivat myöskin tutkinut huumoria ja surua, niin mä en ymmärrä, että miksi se ilo nyt sitten ei käynyt. Mutta ei se mitään, se oli ihan hyvä aihe. Ja kyllä mä koen, että se mun koko opiskeluputkeni on auttanut hirveän paljon tässä henkisessä kasvussa. Että se ei todellakaan ole ollut huono asia. Että mä oon oppinut tutkimaan asioita, mä oon oppinut etsimään perusteluja ja tekemään loogisesti niitä asioita ihmisille. Että kyllä mä katson, että siitä on ollut valtavasti hyötyä. Täytyy kyllä sanoa, että tässä kuunnellessa tätä sinun tarinaa ja elämän muodostumista, niin kyllä siitä on iso matka lähtenyt alulle siitä papin ripityksestä siellä. Mutta olet tutustunut, niin kuin sanoit alkumetreillä, että rajajookaan. Ilmeisesti kysymys on tästä Kerimäellä ollessa, missä oli Tyyne Matilainen ja oliko Irmeli Mustonen vai mikä hän oli näin vetäjät. Tapasitko näitä vetäjiä koskaan? Kyllä toki. Se oli muuten oikeastaan yksi parhaimpia aikoja, ne 3 vuotta, jotka mä olin mukana, koska silloin oli tämmöisiä kesäseminaareja tai kesätapaamisia, joissa toki tavattiin. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että Matilainen oli todella korkeatasoinen opettaja siinä sitten. Mutta se, minkä takia mä sieltä sitten lähdin, niin vaikka se oli ollut niin ihanaa, niin oli sitten se, että se ei ehkä osunut minuun niin valtavasti tämmöinen mantraaminen ja positiivisen painottaminen. Et mulle elämä on semmoinen dualistinen. Eli siinä pitää, me ollaan maapallolla oppimassa sekä positiivinen että sen vastakohta. Et se tuli niinku siinä sitten. Ja sitten ehkä se oli se, että mä jouduin sinne spiritualistien puheenjohtajaksi ja vetämään sitä. Et mä koen, että mun roolini spiritualisteissa on nimenomaan ollut tuoda tämmöistä niinku henkisyyttä ja henkistä kehittymistä ja muuta tällaista. Ja kyllä mä koen, että ne kurssit, mitä mä oon käynyt siellä spiritualisteilla, mediaaliset kurssit, niin se on joskus vaikea ajatella, että no sehän nyt on vaan viestien välitystä tai henkiparannusta, mutta kun se on niin paljon enemmän, että esimerkiksi medioksi opiskelemisessa, niin täytyy oppia luomaan se yhteys tuonne henkimaailmaan ja omiin oppaisiin ja nostamaan ne värähtelyt eli virittäytymään. Mä sanon, että se on niin arvokas oppi, jota ei ehkä moni tajuakaan siinä sitten asiassa. Ja just se, että oppii tuntemaan nämä energiat ja välittämään parantavaa energiaa, niin kyllä mä katson, että se on aika suuri rikkaus. Rikkaus kaiken kaikkiaan siinä. Ja tähän reittiin sitten on kuulunut myöskin tämä itsetuntemuksen ja meditaation polku. Joo. Elikkä mähän silloin, kun mä aloin sitä kehittelemään tai selvittämään sitä, mitä meditaatio on, niin silloinhan alussa ei ollut paljon suomalaista kirjallisuutta, nyt sitä on jo. Niin halusin ihan kertoa muille, että miten meditoidaan. Mutta sitten mulle tuli tämä, että okei, se itsensä tunteminen ja itsensä hallinta, niin se olikin vaikeampaa, että miten sitä tekee. Ja jossain vaiheessa mä ymmärsin sen, että mähän voin tehdä sen itseni tuntemisen meditaatiossa. Elikkä se alku on ihan sama kuin mitä meditaatiossa yleensä on, että istutaan hyvin ja hengitellään ja keskitytään. Mutta sitten se keskittymisvaihe, niin mä totesin sen, että keskittymällä johonkin aiheeseen
se on ihan yhtä hyvä kuin mä katsosin, tuijottaisin johonkin kynttilään tai lausuisin jotain mantraa. Mutta mä voisin hyödyntää nyt sitä keskittymisvaihetta semmoiseen, että mä otan jonkun aiheen aina kerrallaan, esimerkiksi nyt rakkaus. Ja mä ensin pohdin sitä siinä alussa, että mitä se rakkaus on yleensä. Mä keskityn siihen, se on hirveän hyvä keskittymisen väline. Ja sen jälkeen mä mietin sitten, että mitä se rakkaus niin kuin minulle tarkoittaa, minä ja rakkaus suhteessa. Ja sitten mä mietin se, että onko tässä jotain sellaista, mikä minussa täytyisi muuttua. Eli mä etsin sen muutoksen jo siinä. Ja sitten kun mä tajuan, että kyllä jotain mun tarvitsisi tehdä, että mä niin kuin rakastaisin enemmän ja mitä se ylipäätänsä on, niin siihen mun täytyisi panostaa. Ja sitten mä sanon tätä vielä niin kuin keskittymisvaiheeksi. Sitten mietiskelyvaiheessa niin kuin mä hiljennyn ensin. Ja yleensä siinä vaiheessa tulee se sama, että jos mä käytän mantraa niin kuin siinä aloitusvaiheessa, ja sitten tulee jossain vaiheessa semmoinen niin sanottu hiljainen vaihe. Eli ajatukset on hiljentyneet ja tunteet on tyyntyneet. Et sieltä teosofien kirjallisuudestahan selvästi tuli tämä, että pitää tyynnyttää ajatukset ja pitää tyynnyttää tunteet. Niin pelkästään ihan pohtimalla itsekseen tätä aihetta, niin mä totesin, että ihan yhtä hyvin mä pääsen siihen ajatuksettomaan tilaan. Joka tarkoittaa siis sitä, että se ei ole suinkaan loppu meditaatiolle, vaan se on nimenomaan sitten vielä vasta oikeastaan varsinainen alku. Ja mä muistan silloin, että kun mä ensimmäisiä kertoja yritin meditoida ja mä pääsin tähän vaiheeseen, mä kävin tämmöisen kurssin, jossa annettiin mantra, oma henkilökohtainen mantra. Niin mä pääsen sen mantran avulla hirveän hyvin tähän samaan. Mutta yhtä hyvin mä pääsen sen, että mä käytän hyödyksi sitä keskittymisvaihetta itseni tuntemiseen ja kehittämiseen. Ja sitten kun pääsee sinne meditaatiovaiheeseen ja on hiljentynyt, niin käyttää hetken aikaa siihen, että muistelee, mitä on siinä keskittymisvaiheessa tullut esille. Mutta se tehdään nyt niin sanotulla telepatialla tai ikään kuin katsos mykkäfilmiä. Muistelee sen sitten, mitä siinä on tullut. Ja sitten kun on sen ja hiljenee taas ja tekee jonkun kysymyksen ja hiljentyy kuuntelemaan, niin joku sanoisi, että universumi vastaa tai kaikkeus vastaa tai se on meidän opas, joka antaa meille vastauksia, tai joku sanoo, että se tulee korkeammasta itsestä. Joo. Tai jotain muuta vastaavaa. Niin tämä on nyt se, mitä mä haluaisin kertoa ihmisille, että sieltä tulee ne intuitiiviset vastaukset. Sillä ei ole väliä, mistä ne tulee, mutta silloin kun se tulee, se intuitiivinen välähdys siihen vastauksena kysymykseen, niin se on se rikkaus. Että meditaatiota jaksaa justiin tämän takia, että voi löytää niitä vastauksia. Ne vastaukset usein tukee just sitä, että jos mä haluan työstää rakkautta itsessäni, niin sieltä tulee jotain sellaista, mitä mä en ole osannut edes ajatella. Ja tää on se, että usein ihmiset meditoi sillä, että ne tekee sen alkujutun ja pyrkii sit siihen ajatuksettomaan vaiheeseen ja ehkä jotain korkeampaa kohti, mutta silloin niiltä jää tämä itsetuntemuksen vaihe pois. Eli tämä on se. Mä löysin sen tunne itsesi ja mietiskele, tai niin kuin mä sanoin, aina suomalainen sana, jos on olemassa, niin mulle se on mietiskely. Mutta nyt mun täytyy todeta, että ihmiset puhuu meditaatiosta. Kyllä, kyllä. Rakkalla lapsella on monta nimeä ja niin edelleen. Jos hoitotiedettä ajattelee ja erityisesti vaikka psykoterapiaa, niin siellähän puhutaan
hyvin paljon itsereflektiosta, joka on taas toisaalta eräänlainen sana tähän itsetuntemukseen. Eli mitä ajattelet tästä, että onko hoitotiede ja niin kuin psykoterapia ottanut sitten näistä vanhoista mietiskelyjä tota meditaation niin kuin kulttuureista ja filosofioista työkaluja nykypäivän psykiatria ja psykoterapiaan? No nyt mä sanon ainakin, että psykoterapia on. Että siellähän on paljon ja riippuu vielä monenlaiset. Siellä on NLP:t ja aika moni psykoterapeutti on hakenut erilaisia työkaluja sieltä. Kyllä, kyllä. Toki varmaan sieltä löytyy niitäkin, jotka ei hyväksy just tämmöisiä meditaatiojuttuja, mutta entistä enemmän on siellä. Ja silloin kun ei hyväksytä meditaatiosanaa, niin tulee mindfulness. Joo, mutta sitten taas mä oon vähän surullinen valitettavasti tähän hoitotieteeseen, että se pyrkii nostamaan omaa profiiliaan tämmöisillä kvantitatiivisilla tutkimusmenetelmillä ja tämmöiset kvalitatiiviset, laadulliset, niin kuin tämä munkin tutkimusaihe oli, niin ne ei ole ihan yhtä arvossa. Kyllä nyt pikkusen entistä enemmän, että onhan suruaiheena jo semmoinen, että ja huumori, joissa voi tutkia sitä sitten. Kyllä. Joo, tässä on oikein mielenkiintoisia niin kuin asioita ja mihin tarttua tavallaan. Tähän itsetuntemukseen, mistä puhuitkin nyt näitä, tavallaan sitä rakennetaan yhteyttä ja keskustelua sen, onko se sitten korkeampi itse tai millä nimellä sitä kutsutaankaan, niin intuitio on se keino, jolla tämä niin kuin saavutetaan. Joo, kyllä. Voitko vielä vähän tarkentaa sitä? Mä voisin sanoa niin kuin omalta kohdaltani, en tiedä miten toiset sen kokee, mutta mä koen sen, että mä siinä vaiheessa saan yhteyden mun oppaisiini, jotka on korkeatasoisia henkisiä oppaita. Ja he on ainakin mukana aina siinä, että tuleeko se sitten heidän välittämänään ja vielä korkeammilta tasoilta se vastaus. Mutta mä jotenkin sanoisin näin, että se alkuvaihe on sitä, että mä otan itse vastuun tästä mun asiastani. Ja sitten mä otan yhteyden näihin henkisiin oppaisiini ja siihen johonkin henkiseen. Ja kun mä oon virittäytynyt ja korkeammilla tasoilla, niin se tieto, joka sieltä tulee, niin se tulee aina korkeammilta tasoilta. Ja jos mietitään tätä virittäytymistä itseään, niin onko se tavallaan nimenomaan se mielen hiljentäminen ja meditaatio, se virittäytymisen menetelmä? Mä voisin sanoa, että mä itse opetan sen virittäytymisen niin, että siinä alussa on ihan tämmöinen normaali, niin kuin näissä on, että rentoudutaan, hengitetään. Ja yleensä minä pidän hyvin tärkeänä sen, että siinä rukoillaan, pyydetään suojaa ja siunausta ihan sen takia, että mä uskon, että on joku korkein ja korkeimman siunaus tulee siinä mukana. Ja sen jälkeen sitten luodaan semmoinen silta, että mulla on erilaisia menetelmiä siihen, että miten sen sillan voi luoda ennen sitä, kun aloittaa keskittymisen. Et esimerkiksi, no sekin voi olla, että hengittelee ja käyttää mantraa, mutta yhdenkin kerran oli semmoinen, jossa sanotaan, että tähän tulee semmoinen valo. Ja aina sisäänhengityksellä niin kuin se kirkastuu ja uloshengityksellä laajenee. Ja muitakin menetelmiä on, mutta se olisi aika tärkeää, että ihmiset lois tämmöisen sillan, joka tarkoittaa sitä, että samalla nostetaan värähtelyjä. Että se virittäytyminen tarkoittaa just tätä värähtelyjen nostamista tasoille, jossa ei mikään paha voi olla. Kyllä. Jos mietitään itsetuntemusta ja meditaatiota ja henkistä kasvua, niin mihin tämä niin kuin tähtää, mihin sillä pyritään? Onko se henkinen kasvu itsessään se pyrkimys vai onko tässä tarkoitus tavallaan jalostaa tai viedä ihmisen evoluutiota henkisellä tasolla eteenpäin? Mikä tämä tarkoitus on niin kuin sinun ajatuksen mukaan? Mä aina sanon, että elämän tarkoitus on henkinen kehittyminen. Eli kyllä se tarkoittaa, että mä itse kasvan ihmisenä ja henkisenä olentona. Ja että se on se keskeinen, mutta sitten samalla kun mä itse kasvan
niin mähän en ole yksin, vaan yhteisössä. Eli toki sitten niin kuin maailma vaan kehittämään omalla tavallani. Eli meidän tavallaan tulee kehittää ensiksi itseämme, jotta pystyisimme kehittämään maailmaa. Kyllä, kyllä. Hyvä. Ja lähtee pienestä, että se mitä voi tehdä itse, niin sen tekee. Jokainen yleensä näillä henkisillä alueilla miettii, että mikä olisi ollut semmoinen palvelutehtävä, jossa mä voisin palvella ja kehittää samalla itseäni. Että se henkinen kehittyminen ei todellakaan jää siihen, että meditoi vaan sehän tapahtuu paljon arjessa ja siinä, mitä me tehdään ja toimitaan. Eli tarvitaan tällaista niin sanottua arkipäivän henkisyyttä, kyllä, kyllä, joka sitten ihmissuhteissa ja taas toisaalta meidän omissa suhteissa erilaisiin asioihin, maailmaan, yhteiskuntaan, kaikkeen, niin peilautuu tavallaan niissä. Tässä tulee vielä, jota mä en ole huomannut sanoa, mutta mä koen äärimmäisen tärkeänä tämmöisen etiikan. Eli nämä eettiset periaatteet ja nimenomaan näissä henkisissä asioissa sitä tarvitaan. Että moni ei edes ymmärrä, että tässä voisi olla mitään vaarallista tai huonoa, mutta ennen kuin lähtee näissä henkisissä asioissa etenemään, niin kannattaa miettiä, mitkä on ne periaatteet ja sitten pitää niistä kiinni. Et mä tarkoitan esimerkiksi tätä, yksi keskeinen on vapaa tahto. Et jos alkaa tulla jotain yhteyksiä, henkisiä yhteyksiä, ja jos ne on käskyjä, niin se ei ole oikein. Korkeatasoiset olennot niin aina kunnioittaa ihmisen vapaata tahtoa. Ja tietenkin sitten vaitiolo, jos on jotain palvelutehtävää, niin siinä pitää olla vaitiolo. Ihan nämä yleisetkin, että toisen kunnioittaminen ja rakastaminen. Et kun ne kirjaa itselleen vielä, niin sitten niistä tulee paremmin pidettyä kiinni. Tämä on henkisyyttä. Tämä on. Kyllä, kyllä. Mitä ajattelet sitten henkisyydestä? Liittyykö henkisyyteen sinun mielestäsi politiikka? Kyllä se siinä mielessä liittyy, että jos voi vaikuttaa johonkin, ja jos se oma etiikka on kohdallaan ja oma henkinen kasvu on, niin tokihan se ihmiskuva on ihan jo erilainen. Ja olisi hirveän hienoa, jos näillä poliitikoilla olisi jo tämmöiset korkeat eettiset periaatteet. Mutta ehkä nyt sitten pikkuhiljaa alkaa yksi toinen tulemaan sinnekin. Mutta en mä itse ole koskaan kuvitellut, että mä menisin politiikkaan vaikuttamaan näin, että mä haluan vaikuttaa vaan siellä, missä mä oon, ympäristössä ja ryhmissä. Kyllä. Tämä on hyvin mielenkiintoinen kysymys sinällään, että olen elänyt sellaisessa käsityksessä, että henkisissä piireissä aika useasti ei oteta sitä politiikkaa ikään kuin mukaan, että halutaan pysyä ulkopuolella, mutta nyt tässä on ilmeisesti siinäkin suhteessa vähän tapahtumassa muutosta, ja enkä ole aina ihan varma, että tapahtuuko se hyvään suuntaan. Niin. Mutta ei siitä sen enempää. Jos ajatellaan nyt tätä sun elämää kokonaisuutena, niin mitkä on ollut ne sellaiset henkiset käännekohdat, jotka niin kuin on vaikuttanut sun elämän suuntaan ja valintoihin ja tämän henkisyyden niin kuin mukana pysymiseen kaikkein eniten? Niin, ehkä se oli se, että mä jouduin sinne spiritualistiseen yhdistykseen puheenjohtajaksi. Eli sehän käänsi ikään kuin suunnan. Mä en olisi ikinä nuoruudessani ajatellut, että mä menen semmoiseen. Toisin kävi ja kyllä mä sanoin, että ne suurimmat opit mä oon saanut sieltä. Niin hyvässä kuin on siellä sitten ollut ongelmiakin. Ja siinä tulee sitten aina miettineeksi, että okei, rakkaus on se pääperiaate siellä yhdistyksessä, että ja puhutaan rakkaudesta paljon, mutta sitten kun tulee se käytännön taso, niin sitten voi aina kysyä, että hei, mihin se häviskään se rakkaus sieltä sitten. Kyllä. Jos ajatellaan nyt tätä henkistä kasvua ja
ja sitä, että on niin kuin kouluttautunut ja lukenut hyvin paljon, niin se on yleensä se ensimmäinen askel tavallaan niin kuin tutustua aiheisiin, mutta onko sitten henkilökohtaisia kokemuksia, henkisiä kokemuksia, jotka on niin kuin sitten lujittanut sitä etsintää ja miten sinun kohdalla, onko näitä erilaisia henkisiä kokemuksia tai puhutaanko kyllä yliluonnollisista kokemuksista vai miten? Niin. Kyllähän mä oikeastaan sanon, että kyllähän sekin on erilainen henkinen kokemus, kun pystyy kohtaamaan omat oppaansa ja pääsee meditaatiossa siihen vaiheeseen, että pystyy kommunikoimaan heidän kanssaan ja voi luottaa siihen, että he auttaa ja tukee ja ohjaa siinä puitteissa, kun voi karman puitteissa nyt ohjata sitten. Että kyllä mä sen, mutta onhan niitä kaikenlaisia pieniä. Ja varsinkin viime aikoina on ollut ihan näitä sattumuksia. Mm-hmm. Että usein mä oon sanonut serkullekin, että tulee kaksi asiaa peräkkäin. Että jos koiran kuolemasta ei ole kuullut pitkään aikaa ja samana päivänä kuulee kahdesta koiran kuolemasta, niin kyllä siinä vähän aikaa suun auki. Ja sitten on joitakin unikokemuksia ollut ihan tämmöisiä, että esimerkiksi sisko, joka oli ihan ateisti. Mutta viime aikoina hän halusi tietää, että jos nyt sattumalta olisi kuoleman jälkeen jotain elämää, niin hän tuli sen kuolemansa jälkeen niin ihan, että mä tapasin hänet unessa ja me halattiin, vaikka tavallisesti ei halata, mutta mä ihan tunsin sen halauksen, kuinka siinä oli. Ja toinen oli sitten mun ystäväni, joka oli vasta lähellä kuolemaa. Ja mä olin kirjoittanut hänelle semmoisen yhden kirjeen, jossa mä sitten yritin sanoa jotain, niin myöskin hän tuli ja halasi mua ja sanoi viestinä, että sehän on vain paperi ja sillä asialla oli mulle suuri merkitys. Kyllä. Eli edesmenneet on käyneet unen kautta. On. Millä tavalla sä käsität unen? Että monestihan sitä ajatellaan, että unen ja sitten taas toisaalta kehosta irtautumisen väli voi olla vähän niin kuin hieno tämä ero. Eli miten sä ajattelet unesta? Mitä se on? Kyllä mä ajattelen, että mun henkinen olemuspuoli, se on muuten yksi tärkeä alue, mistä mä haluan jotain sanoa, niin se tavallaan fyysinen keho ja astraalikeho ja mentaalikehokin jää tähän, niin kuin, että se mun korkeampi minä lähtee tekemään töitä. Viime aikoina on ajatellut näin, että mä teen siellä henkisellä puolella ihan niskalimassa töitä. Ja mä harvoin muistan niitä, koska tämä mun astraalikeho eli tunnekeho jää tänne ja mä en niinku saa painettua siihen. Mutta sitten joskushan on tarpeen, että unen kautta saa opastusta tai tulee tämmöisiä. Ja siinä sitten tehdään semmoinen ihan, että painetaan muistiin se asia, mitä on tapahtunut. Kyllä mä jotenkin näin sen ajattelen. Sä puhut sujuvasti näistä erilaista kehoista, tunnekeho ja astraalikeho. Haluatko hieman avata tätä? Mä olen käsittänyt, että tässä on vähän niin kuin sitä teosofian taustaa sinussa. On, joo. Minusta se on tosi tärkeää. Jos mä nyt ensin sanon, että yksi kaikkein tärkein asia oli se, kun mä luin vanhasta Leadbeaterin kirjasta, just näistä astraalikehosta ja mentaalikehosta, eli teosofian kirjoista. Sen, että silloin kun me synnytään tänne, niin me saadaan niin kuin aina jokaiseen elämään tulee uusi mentaalikeho, eli ajatuskeho, ja astraalikeho, eli tunnekeho, ja eetterikeho ja fyysinen keho tulee uudet. Ja sitten sinne niin kuin niihin kehoihin tulee laitettuna, niin kuin mä sanoin, siemeniä, edellisten elämien siemeniä, joita me opitaan tässä elämässä. Ja se persoonallisuus muodostuu sitten siitä. Ja nyt nämä astraalikeho ja mentaalikeho, niin
niiden kehityskaari, se on semmoista energiaa, niin kehityskaari on laskeva, kun ihmisen kehityskaari on nouseva. Ja nyt sitten nämä astraali- ja mentaalikeho, niin niillä on niin kuin osittainen tietoisuus. Ne menee niin kuin omalla tavallaan. Ja nyt me eletään sillä lailla, että ne vaikuttaa koko ajan tietysti tässä. Ja sitten ne siemenet sieltä poksahtelee niin, että me opitaankin niitä asioita, mitä meidän pitää oppia. Mutta voi sanoa sitten, että me ajatellaan ajatuksia, joita meidän ehkä ei ole tarkoitus ajatella. Ja se, just se henkinen kehittyminen tarkoittaa sitä, että me opitaan tunnistamaan ne ajatukset, jotka on siellä mentaalikehossa, ja tunteet, jotka on siellä tunnekehossa. Ja meidän pitää erottaa sitten se meidän korkeamman minän ajatukset ja tunteet. Ja kun me tajutaan, että okei, tämähän on tuon ajatuskehon ajatus, tunnekehon tunne. Nykyään sanotaan ego. Joo, yhteissovellus. Siis musta se on vähän hassua. Mua ainakin auttaa mun henkisessä ymmärtämisessä se, että mä ymmärrän sen, mikä on ego. Että se ei ole vaan sisällä oleva joku olento, vaan se on mentaalikehossa tai astraalikehossa oleva tunnekoostuma, ajatuskoostuma. Ja me opitaan justiin hallitsemaan sitä, kun me tajutaan, että tämä ajatus, se onkin nyt tavallaan se mentaalikehon ajatus, tai se on niin kuin ekon ajatus. Ja sillä lailla sen pystyy aina pysäyttämään, että mitä enemmän sitä pysäyttää tilannetta, eikä anna enää energiaa sille ajatukselle ja tunteelle, niin se vähenee ja sen valta meihin vähenee. Eli me opitaan hallitsemaan tämä ego. Minulla on jäänyt aina ajatuksena tästä ekosta, että se on jonkinlainen synonyymi sille tahtotilalle, jossa minä tulee ensiksi. joo, kyllä. Kun puhutaan näistä erilaisista niin kuin tunnekehosta ja astraalikehosta, ja mitkä näistä kehoista on niitä, jotka kuolee kehon mukana? Ensinhän, kun me kuollaan, niin eetterikeho, eli mä sanon energiakehoksi sitä, niin sehän lähtee ensimmäisenä muutaman päivän, normaalisti muutaman päivän kuluttua, eli se hajoaa ja se eetteriaines palaa sinne eetterikenttään. Mutta sitten se astraalikeho, niin sehän on nyt sitten, eletään siellä astraalitasolla. Ja sen hajoaminen kestää sitten eri aikoja, ei voi sanoa mitään määriä. Eli jos ihmisillä on paljon työstettävää tunteiden kanssa, niin silloin se kestää kauemmin. Mutta se hajoaa sitten lopulta kyllä. Eli siellähän on, sanotaan, että on 7 eri tasoa. Ja eri tasoilla sitten niin kuin katsotaan, miten on eletty ja minkälaisia tunteita on tunnettu ja mitä ei ole opittu, vaikka piti oppia, ja mitä on opittu. Ja sitten kun se on käyty läpi, niin sitten vähitellen siirrytään sinne ajatustasolle, mentaalitasolle. Sielläkin on 7 eri tasoa ja käydään läpi näitä, mitä on ollut. Usein sanotaan, että siellä on sitten se taivas enemmän lähempänä siellä sitten. Ja kun sekin aikoinaan sitten niin kuin häviää, eli se palaa se aines taas sinne mentaaliainemereen, niin sitten päästään sinne kausaalitasolle. Ja se kausaalitaso, eli syykeho, niin se ei häviä, vaan sinnehän kerääntyy ne kaikkien elämien kokemukset. Ja sitten sieltä taas katsotaan, että mitä on jäänyt oppimatta uutta syntymää varten. Tällainen ajatus. Mikä on sielu? Joo, se onkin mielenkiintoinen. Mä oon sen itse ymmärtänyt näin, että se on se minä, korkeampi itse, yhdistettynä tähän kausaalikehoon. Että se kausaalikeho ikään kuin on sen minän vaate siellä sitten. Mutta mä ajattelen, että se on se, silloin kun se minä on synnytetty, niin tämä kausaalikehohan on puhdas tabula rasa. Ja sitten kun se lähtee elämien myötä, niin kun kerää aineistoa, kokemuksia, niin se saa väriä, energiaa. Ja se on se todellinen keho, josta voisi nähdä meidän kehitysaste.
ainakin minun mielestä. Ja vielä kun tullaan tähän sanaan tietoisuus, niin, niin mikä on tietoisuuden suhde sieluun? Ovatko ne sama asia vai onko tietoisuus vielä jotain erillistä? Kyllä mä sanon, että se on se minän ominaisuus, että silloin kun meidät on luotu, niin tulee. Tästä nyt en ole ihan varma, mutta minä ajattelen sen näin. Ja sinun ajatusta tässä oikeastaan haetaan. Joo. Kyllä. Samoin kuin tahto. Tahto on sieltä. Tahtohan voi on ensin vähän harjaantumaton ja kokematon, mutta se, kun se kausaalikeho tässä voimistuu ja saa kokemuksia, niin myöskin tahto lähtee voimistumaan. Joissain idän filosofioissa puhutaan siitä, että se sisäinen tarkkailija meissä on niin kuin tavallaan se äärimmäinen olento, se semmoinen niin kuin Jumalan kipinä tai niin. Jumalan kuva tai joku vastaava. Että... Joo, kipinä musta on hyvä sana. Mitä sä itse ajattelet näistä idän filosofioista ja näistä ajatuksista tarkkailijasta? Kyllä ne on, siellä on viisautta. Joo. Mä oon vaan vähemmän siinä niin kuin tutustunut siihen ja aina pakosti jossain kohti siinä ja todennut, että ne on aika pitkällä ajatuksissaan. Mutta sitten mä vierastan niitä vierasperäisiä sanoja, mitä niissä on ja ne on yleensä aika vaikeita ymmärtääkin, että on todellista tietoa. Joo, sanathan on periaatteessa vain muotoja sen niin. idealle, mikä sillä takana on. Ja ehkä siihen ideaan on parempi keskittyä kuin sanoihin, jotka on vain muotoa. Mielenkiintoisia aiheita tässä ollaan käsitelty. Ja miten näet nyt sitten sinun omaa tulevaisuuttasi tässä, eli minkälaisten asioiden ja henkisten töiden parissa tulee seuraavat vuodet kulumaan? No, mä oon jättänyt vähän tämmöisen yhdistystoiminnan vähemmälle ja oon ruvennut kirjoittamaan, että ehkä se pitkä opiskeluputki on auttanut siinäkin, että oon ruvennut kirjoittamaan, että oon kirjoittanut aika paljon näiden spiritualistien lehteen, joka on henkinen kehitys, mutta nyt viimeisten vuosien aikana oon ruvennut kirjoittamaan tuohon Ultralehteen, että mulla on siellä useampi artikkeli ja nytkin on vielä muutama siellä sisässä. Ja sitten mä oon kirjoittanut pari kirjaa, toisen näille spiritualisteille semmoiseksi niin kuin kurssikirjaksi. Tosin se on vähän huonosti otettu vastaan valitettavasti. Ja sitten toinen kirja on, kun mä en käyttänyt sanaa meditaatio, niin se on nimeltään Mietiskely. Mutta se oli semmoinen omakustanne ja aika pieni painos, mutta nyt mä oon saanut sitten tuonne Pasan Books julkaisee ehkä syksyllä, jossa on myöskin tämä mun meditaatioideani yhtenä siellä, niin on siinä sitten. Tämä kirjoittaminen on ollut semmoinen aika hyvä. Kyllä mä oon sitten, Tampereella on semmoinen valonsilta, jossa mä oon ollut mukana, niin vedän siellä aina jotain ryhmiä, että oon opettanut tätä meditaatiota ja muita asioita siellä, että pysyn, et se on mukava asia palvella myöskin muita aloittelevia ihmisiä. Mukava kuulla ja toivotan onnea näihin kirjaprojekteihin erityisesti. Olisiko tässä lopussa jotain, mitä haluaisit vielä ehkä sanoa, mitä et ole tässä tuonut esille? Tai sitten vaan ihan yhteenvetona loppusanoiksi. No se, mikä täällä nyt on tullut täällä näissä henkisissä piireissä ja tuli nytkin täällä ultrapäivillä, on se, että ihmiset ei ole riittävän kriittisiä. Eli juuri se, mitä mä sanoin, että hyväksytään mitä vaan ja ajatellaan, että jos henkisiä kokemuksia tulee, niin niille ei voi sanoa ei. On sanottava ei. Että pitää olla kriittinen terveellä tavalla, ei liian kriittinen, että se polku tyssää, mutta tämä tuli nyt ihan tässä esille, että ihmiset hyväksyy mitä vaan ja ajattelee, että ne ei voi edes kysyä, että voisiko tämän asian tehdä toisin. Tämä on viisas neuvo. Joo. Kiitoksia tästä haastattelusta. Toivon kaikkea hyvää jatkoa. Kiitos.